Aloittakaamme video opettavaisella tarinalla. Vaikka olisit juuri täyttänyt 40 vuotta ja olisit liikuttuneessa tilassa kyseisten juhlien jälkeen, niin ei kannata kotiin tullessa kenkästä omasta P12 Primera Farmarista takavaloa paskaksi, niin kuin edes kaverini teki koska tuo takavalo maksoi silloin 250 euroa kappale uusi. Sitä ei ole koskaan varmistettu tarvikkeena ja Motonettikin myy alkuperäistä vähän halvemmalla mitä merkkiliike. Mutta siitä varsin se esipuheeseen, eli meillä oli sitä P12-koppanen Primera, eli tuttavallisemmin avaruus Primera. Tässä nyt tota, pukilla ja mä en nyt tiedä kuvaanko mä tässä tekniikkavideota, mutta ainakin nyt tämä nostettuna video tästä tulee. Eli jos tässä nyt pohjustaa taas tälleen, niin, niin tota, tää on semmonen auto, mikä mun päässäni tietyllä tavalla vähän niin sekottaa juttuja, koska tämä oli oikeesti markkinoille tullessaan niin futuristisen oloinen vehje, että et mäkin edelleen ajattelen helposti, että et näähän on sama ikäisiä kuin joku T2 avensiksi, että mikä ei yhtään pidä paikkaansa, vaan varmaan viimeisiä T2-kakkosia myytiin siinä kohtaa, kun tää tuli markkinoille siinä 0102 vaiheilla suunnilleen. Ja väitetystihän tämä olisi viimeinen Nissanin kokonaan omaa suunnittelua oleva auto, mutta mä vähän sitä sillä lailla kyseenalaistan, koska tässä on tiettyjä hyvin eurooppalaisia ratkaisuja, lähinnä tuonne Ranskaa, vivahtavia jo mun mielestäni. Voi olla tietty ihan nyt vaan mun vainoharhaani, mutta kuitenkin. Ja tota, jos nyt pitää niin kun yleisesti sanoa, mikä on se merkittävin uudistus tässä Nissanin edeltäviin malleihin, on se, että tämä on oikeasti niin kun Valtava loikka koritekniikassa eteenpäin. Näitä on nyt vasta ruvennut tulee huutokauppoihin semmoisina autoina, mitä on hylätty leimoilta jostain helmojen takapäiden ruostumisesta. Et kun miettii, miten herkkä Nissan oli ruostumaa ennen tätä, niin sen ne sai tässä todella hyvin niin otettua kiinni. Varsinkin kun vertaa vaikka Matsidan uudistuneeseen mallistoon samaan aikaan kolmonen, vitoninen kutonen, jotka on aivan katastrofaalisen kammottavia niin korit ne sai näistä kuntoon, mutta sitten kuten olen ennenkin todennut ja edelleen pysyn kannassani, niin tekniikka huononi ihan kammottavasti. Koska näissä ei ole yhtään ongelmatonta pensakonetta. Tämä auto on hyvä esimerkki. Tämä on malliston sillä isoimmalla kahden litran nelipyttysellä moottorilla. Ja täällä on ajettu vähän paljon 200 000, niin 170 jakokettin kiusiksi. Mikä on ihan järjestänsä. Pahimmat ne pikkukoneet, yksi kasit, niin vähän huonolla huololla ja runsaalla pätkäajolla, niin alle sadastonnissa tonnissa, niin se on usein, näki tota, ja kokettikin vaihtomerkintöjä näissä. Plussit se, että ei pelkästään ne koneet, vaan siihen ne vaihteistojen laakeriviat, mitä näissä oli kaikissa manuaalilaatikoissa. Plussit se, että se CVT-automaatti, mikä näissä oli, niin se on aivan kammottava keksintö. Se on aivan järkyttävä. Et, et, setäs, niinku, et, mä menen jopa niin pitkälle, että voin sanoa, että parhaat moottorit tässä korissa dieselit. Mitä ei paljon kylläkään ollut, mutta kyllä tekin on muutamia oli, että oli, että tota. Mutta aloitetaan taas katsomaan tätä meidän hommaa. Tässä on nyt, tässä tulee varmaan aika pitkä video, tässä on aika paljon kaikkea hyvää, hyvää storia, koska tätä tuli tehtyä aika paljon tätä koppaa. Niin kuin näkyy, niin täällä on remontti nyt niin levällään tähän vehkeeseen. Ihan sillä lailla, että tehdään niin sanotusti kaikki, koska koska tota, auton, auton omistaja, kaverin isä totesi, että teette sitten pojat sen sillä että sinne ei mitään vanhaa jätetä. Hän halusi, että tämä tehdään nyt viimeisen päälle. En voi häntä niin siitä nyt syyttää. Syyttää, ja kun tähän ei nyt ollut enää kokonaiset satulakkaan, Tämähän oli nyt yksi niitä autoja, joiden osahinnat oli Suomessa ihan kammuttavia. osittain se tuli ihan sieltä, että noin Nissanillakin hirveä hintaisia, mutta nämä peruskulutusosakkeet olisi kyllä niin kuin ihan mun mielestäni niin kuin aivan eksponentiaalisen typerästi hinnoiteltuja. Mutta näiden takajarrut oli myös semmoinen, että missä näki mitä erikoisempia viritelmiä ja yritelmiä tehdä. No jos nyt lähdetään ensinnäkin siitä, että täällä on Ateen tekemät satulat mutta nämä on semmoset satulat, mitkä ei ole yhteiset mun käsittääkseni minkään muun auton kanssa. Palat on muutaman muun auton kanssa yhteiset, mutta tämä tota, täysalumiini satula käsijarrumekanismilla on käytössä ainoastaan näissä Nissaneissa. Ja tässä on semmonen yksi, mitä näitä näki ihan jatkuvalla syötöllä, ei ymmärretty, miksi tämä jumi. Näihin vaihdettiin kokonaisia satuloitakin turhaan ihan älyttömästi. Ja syy on siinä, että tämä liukutappirakenne, nyt kun tämä alumiini, tämä satulan runko, on erittäin herkkä sille, että tuohon umihelan ja satulan väliin kertyy sitä alumiinioksidia, eli alumiinin ruostetta tällainen kansanomaisesti. Ja se rupeaa puristamaan sitä liukutappia aina vaan piukemmin tonne läpeensä. Sen huomaa yleensä sitä liukutappia avatessa, kun sitä pyörittää pois tuolta, siitä, että se tulee sen jenkansa matkan, mutta sit sitä ei meinaa saa millään poistua, kun tuot välistä ruuvarilla sellainen puoliväkisin vääntämällä samalla pyörittää. Ja se ei korjaannut sillä, että tämä lyödään aivan täyteen rasvaa tämä reikä. Ja varsinkin vielä, jos se lyödään väärää rasvaa. Sinne ei saa laittaa muuta kuin silikoonipohjasta rasvaa, eli jarrukumirasvaa sinne kaikkein paras. Eli se, mitä pitäisi tehdä, on vetää tämä hela kokonaan pois täältä, putsata tämä reikä hyvin sinne väliin myös sitä samaa jarrukumirasvaa ja sitten uusi hela tai, jos, tai, vanha takas paikalla, jos on ehjänä tullut pois sieltä. Se ei korjannut mulla. Nämä on myös siitä kuuluisa auto, että ainoa näiden lisäksi, mikä mulla tulee mieleen, on tietyt mersut, missä on tämmöinen tuhannen perkelettä ratkaisu. Eli kun yleensä nämä ateliukutapit on aina 7 kuusiokolo kuusiokolokannalla tämä, niin näissä ne on T40-torksit, mikä ei ole miellyttävä asia. Se on Mersussa vielä kamalampi kuin niissä on se satula tässä etupuolella ja arulevy todella kamalassa välissä, mutta näiden kanssa välillä näki kanssa niitä, että joku oli yrittänyt ensi itse ja yleensä lyönyt tonne hakannut kuusiokolon tonne väkisin tai jotain muuta ja vääntänyt sen pyöreäksi, sitten oli sen jälkeen jonkun verran sotaa. Et se oli näissä niinku ikävä. Uh, sitten näissä on näissä jarrusatuloissa, sen takia tämä auto on tässä edelleen tällainen niin ilta iltamyöhällä levällään. Tämän piti olla itse tänään jo valmis, mutta nyt, nyt kävi setä miehelle kämmi. Mä mukasin tässä yhden homman, mä en muistanut tästä yhtä källiä. Ja se on se, että kun näihin vaihtaa satuloita, niin kaikkien satuloiden mukana ei tule tätä lukitusrautalankaa uutta. Eli se pitäisi tajuta, se on jarrupalojen asennussarja nimellä näissä, niin tämä pitäisi tajuta ostaa. Ja mä en muistanut sitä, ja tämän kanssa on erittäin usein tilanne se, niin kuin tässäkin autossa nyt, että tätä ei saa enää tästä satulan rungosta ehjänä millään irti. Eli koska tämä on terästä, ja tämä on alumiinia, niin se on niin mädäntynyt tuonne reikinsä. Sitten satulan saa irti pois, koska tämän pystyy vaan vääntämään niin tästä irti. Mutta Mä koitin sitä tuolta niin turnalla lyömälläkin vastapuolelta, niin ei minnekään. Eli mun täytyy mennä huomenna nyt hakemaan tähän nämä raudat. Mulla ei ollut sopivia itsellä hyllyssä missään. Se on yksi semmoinen, mikä näistä täytyy muistaa. Jos satuloita vaihdetaan, niin nämä täytyisi olla. Muuten pärjää ilomankin, koska tämän pystyy vaan taittamaan tästä pois. Se kestää sen verta runnomista, mutta ei näin. Ja sitten tässä on yksi semmoinen tässä satulan rakenteessa, mikä on aika omalaatuinen. Eli en muista muuta kuin tämän satulan, mikä on sellainen, että tämä Jarru Satulan männän suojakumi on niin sanotusti Stefa-tyyppinen. Eli tämän suojakumin pystyy vaihtamaan tähän satulaan siten, että mäntä on satulassa paikallansa. Eli se on tosta semmoisella niin peltirenkaalla, niin se on niinku lyöty tähän semmoiseen olakkeeseen paikallensa. Ja sen takia näitä tuli myös välillä semmoisia, koska sinnekin pääsee alumiinioksidi lopulta väliin, niin sitten kun lähdetty pyörittää mäntää sisälle, niin suojakummi onkin pyörähtänyt mukana ja irronnut tuolta. Niitä tuli kanssa aina välillä. Ja, ja näihin oli niin järkyttävän hintaiset satulat alunperin, että näihin vielä vaihdettiin näitä kumejakin, mäkin olen vaihtanut. Tosin mä en ole ikinä tarvikekumia, mä en ole Aten alkuperästä saanut koskaan mistään, ja tarvikekumia mä en ole koskaan liimaamatta saanut pysymään täällä paikallansa millään varmuudella. Että tota et se on vähän semmoinen semmonen, semmonen niinku siitä, siitä semmonen niinku erikoinen designi. Vastaavia rakenteita on jossain ladassa ja muussa, että on niin pelkkä pölykumi sillä, sillä tavalla, että se, niinku, et se, tulee vaan tähän niinku päälle sillä niin, eikä tämän männän välissä millään tavalla, eikä siellä ole mitään rautalankasokkaa, eikä mitään, se vaan on siinä lyötynä tohon. Niin se, on, se tekee tässä satularakenteesta pikkasen semmoisen niinku erikoisen näissä. Ja näissä on sitten myös semmoinen, mitä näki välillä, että näissä on aika niinku silloin tarkka mitosetus, että satulan saa taitettua tähän päälle. Ja näin se on sitten myös että, että, näin se on samanlainen vähän kuin Matsdassakin, niin tuolla on semmoinen erillinen ton, tota, kannatin rauta, mikä tulee pultilla kiinni tonne. Niin se kannattaa avata näistä pulteista tämä, että saa sitten niin kuin, vaijerin pois, koska näissäkin kanssa että välillä saa, että nämä kaikki vaijerin suojakumit on aivan silppuna, kun niitä on runnottu jollain jollain tuo työkalua koitettu väkisin irrottaa siellä, niin ei sillain. Yksi mikä näissä oli myös semmonen, että näihin on useita hieman ulkonäöllisesti erovia jarrupaloja, mistä oli aikanaan kauheita kistaa, että voiko niitä asennella millain ristiin. Ja nykyisellään Nissanin OE-numero kääntyy niin niihin kaikki. Täällä oli nytkin itse asiassa erilaiset palat paikallansa. Eli täällä oli tämmöinen malli, missä on toisessa on tämä, niin männän puolessa palassa on tämmöinen jousi. Ja nyt tänne tuli sit taas tää toisen mallin pala, missä on tämmönen erilainen hässäkkä täällä. Niin ne on ihan nyt niin ristiin asennettavissa. Niitä jotkut väitti, että se toinen toimii vaan jossain ja toinen jossain. Mä en oo huomannut mitään eroa siinä toimivuudessa. Muuten tämä takapää on periaatteessa edelleen tämä sama multilinkkituenta. tuenta. Ää, ainoa mitä tänne niin kun sillain enemmän meni, niin oli näitä koiralluita, mikä tässä on. Ja nämä, tämän koiralluun tyyppi pitäisi sitten, no ensinnäkin tämä väli on pikkasen tämmöinen tietyllä tavalla veemäinen niin kuin vaihtaa sitä, se on vähän mielenkiintoista välissä siellä. Ja sitten pitäisi aina auton runkonumerolla katsoa, minkä version koiranluu täällä on. Eli näitä on paria erilaista. Näitä on semmoista, missä on molemmissa päissä pallonivellä, sitten on missä toisessa päässä on helapaa ja toinen pää on pallonivelpää. Muuten niin äh, oikeastaan ainoa takapainkomponentti, komponentti, mitä näihin meni, esimerkiksi katkennutta takajousta mulle ei ole tullut näissä normaalitilanteissa koskaan iskareita nyt jonkun on vaihtanut. Ja näissäkin on sitten parannettu vanhaa verrattuna tämä iskarin yläpäätä. Eli kun tämähän oli aika heikko p 10 ja p 11 se oli aina sellainen normi että joku toi auton iskariremontti ja se oli todellisuudessa tilanne, että iskari ei ollut rikki, mutta mut yläpää oli ruostunut sillä, että iskari kokonaan irtonaisena. Niin tähän ne teki vahvistetun tästä yläpäästä. Tämä on selvästi rajumpi kuin niissä edeltäjämalleissa. Ja halleluja, se on isommilla muttereilla kiinni tuolta. Koska niissä vanhoissahan oli 14 millisiä, mistä katosi käytännössä usein kokonaan kulmat. Ja sitten niitä joutui jollain mirkelillä sieltä irottelemaan. Niin Mutta näistä näki sit kans paljon sitä. Näistä tuli tappeluita niinku varaosatiskipuolelta, niin iskaritakuista ihan jonkun verran. Eli uskokaa nyt ihmiset, että kun tämä iskari on täällä tämmöisessä vähän erikoisessa, niin tämä jousijalka tämmöisessä asennossa täällä, niin tämän ylä- ja alapään linjauksen on täsmättävä. Sen on oltava siellä oikeassa asennossa. Et kun näki niitä välillä, että näki, että oli tässä uuden uudehkon iskarin tässä tota, varressa tässä kohtaa, niin oli putkitonkin jäljet. Kun ei ollut mennyt ihan ala- ja yläpään jako kohdalle, niin sitten oli väännetty iskari putkitonkeilla ja se pultti täältä läpitte. niin ei voi tehdä, se jousi jää sinne pänniin ja se joko katkaisee sen jälkeen jousen hetken päästä tai se rikkoo sen uuden iskarin hetken päästä. Eli kun mäkin näihin asennan iskareita, niin jos mulle ei, mä yritän aina tehdä jouseen merkkejä, jos mä laitan vanhan jousen takaisin, että mä saisin sen linjan kohdalle, ja jos ei se silti mee, niin mä sen jälkeen painan jousi puristimella tämän jousen kasaan, kun tämä iskari on yläpäästä, se on kiinni, ja pyöritän iskaria, että mä saan tämän, niin kuin normaalilla pienellä käsivoimalla mä saan tämän pultin tänne paikallensa. Ei sillä että sitä hakataan vasaralta tota alapäätä tonne tai väännetään tästä jollain putkitonkeelle, että saadaan menee väkisi pultti paikalleen. Sillain ei voi tehdä. Se rikkoo sen iskarin tai sitten se katkaisee ensimmäisellä pakkasella viimeistään jousen. putket näissä kesti aika hyvin. Nyt vasta rupeaa olemaan tuossa vähän tuommoista ruosetta, jossain kohtaa joutuneet tähänkin vaihtamaan. Tankki on pako äh, pakoputkia näihin vaihdettiin aivan helvetisti. Ja, ja tota, tähänkin on joskus, mä oon vissiin työmaan aikana vaihtanut ja taas tarvitsis vaihtaa, kun on ihan märäntynyt tuolta, eikä silloin äh, tota, maalattu sitä. Niin nyt täytyisi kohta taas vaihtaa. Ja nämä on sitten ihan kunnon variantti helvetti. Eli näissä on semmosia, että, että jotain väliputken tai peräpöntön tiettyjä versioita on käytetty niinku tyyliin Vuosia, kolme kuukautta. Että nekin pitäisi aina katsoa sitten. Että jos te auton rekkarilla koitatte niitä jostain tilata pakoputkia tähän, niin ei varmasti tule oikeeta. Että niiden kanssa täytyisi aina olla niinku sellainen sellainen tarkkoja. Ja nämä oli myös kalliita nämä putket näihin alakuun ainakin. Todella kalliita. Että et, tota, sen kanssa kannattaisi olla niinku oikeesti tarkkana, että tulee oikea variantti sinne. Että et, muuten sitä ei saa niinku menee sinne paikalleen oikein niinku millään. Valitettavasti näin. Mutta siirrytäänpäs tonne, tonne tota etupäähän. Eli täällä on edelleen tämä sama juttu kuin P11 ja P10, että kääntölaakeri on tossa, tossa ton kupin alla täällä keskellä eikä tuolla ylhäällä. Ja se ei ole tähän nyt kauhean paha vaihtaa, mutta uutuutena näihin tuli semmoinen yksi, yksi tota kökkötys, eli tuo tuolta takaa tuleva tukivarsi tuolta, mikä tulee kiinni tähän näin tuohon. Niin tuon vaihtaminen, kun se sille päälle sattuu, kun tuolla on pallonivel tuolla, pyöränkotelon puolella tuolla, niin, niin, niin se voisit olla todella ikävä homma, koska sitä palloniveltä ei meinaa saada mistään välistä tauttua pois, jos sulla on napa ja et se oli näissä vähän semmoinen kuin, niinku Onneksi se kestää näissä kohtalaisen hyvin, mutta sitten taas samaa ei voida sanoa alapallonivellistä. Tämä oli ensimmäinen Nissani, mikä rupesi todella niitä syömään. Varsinkin näiden painavampien tekniikoiden kanssa, että se on ihan selkeästi alimitotettu. Onneksi se on prässätty tukivarteen, onneksi siksi, että sen vaihdon jälkeen ei tarvitse säätää pyöränkulmia, koska se menee samaan asentoon takas. Mutta niitä silti rupesi näissä. Tässäkin on toinen puoliväliä. Että tämähän sitten paheni vielä, kun tuli kaskai, mikä oli semmoinen, että, että jos sinne laittoi halvimman tarvikkeen, niin se kesti yhden katsastusvälin. Ja sitten kun sinne pisti TRV tai Lemförerin, mitä oli ainoa OE-laatuisin, mitä ainakaan silloin sai, kun mä niitä työkseni laitoin, niin sitten se oli 30 000 ja pallonivel. Että et se oli niinku, se oli vaan kerta kaikkiaan niiden autojen kokoon ja massaa ja muuhun nähden niin liian pieni se pallo. Eli siinä mentiin vähän niin kuin sellainen Renault-meiningillä sitten jo. Et, et, ja tämä oli ensimmäisiä, missä se rupesi niin selvästi näkymään. Mun mielestä se on saman kokoinen se alapallon nivel niin näissä, mitä P10 ja P11 koppasissa, vaikka ei se ole sama osa, mutta tota kumminkin niin, niin, niin kuin huomattavasti, huomattavasti huonommin kestää, mitä niissä oli. Ja täällä on nyt näkyykin, tota, täällä on, tää on yksi viime talven routamunttu helvettien uhreja, eli täällä on molemmista etuiskareista tullut kaikki liitkuppialle. Että tähän saadaan nyt iskareita vaihdella sitten seuraavaksi. Se nyt ei onneksi ole tähän mikään kauhean fakiritemppu, että et, tota, sen saa tuolta nyt ihan sillain, jollain kohtuudella pois, jos mä en nyt yhtään oikein muista. En tiedä, onko mä koskaan mahtanut etuiskareita vaihtaa tämmöisen, joka hirveästi on mennyt. Näissä on sitten yksi semmonen, mistä mulla tulee kans vähän sen niinku pieni patongin ja punaviinin tuoksu. Niin näissä oli etupään APS antureiden johtosarjavikoja. Oli näissä aika runsaasti. Ainakin, kun mullekin on tullut niitä jo niinku kuitenkin nyt aikaisella pienelläkin otanilla kaksi tai kolme. Eli herjaa etupää APS Anturia, niin se on se APS Anturin liitin ja niin auton puolinen johtosarja on tämän muovin takana, niin sinne pääsee paskaa sillä, se hinkkaa niin sen ennen sitä liitintä sen niin huonommin suojatun johtosarjan, kun siinä on vaan semmoinen niin muovi, päälle, että se ei ole mitään kumikaapeliä niin tämä pyöränkotelossa menevä, niin se hinkkaa sen sieltä poikki. Et ennen kuin rupeatte näihin niin kuin vaihtamaan tuota ABS-anturia eteen, niin kannattaa tsekata se johtosarjan kunto Että onko se ihan paskana tuolta tuota, sisälokasuojan takaa etujarruis ei mitään ihmeellistä. Nämä on tämmöiset Lukas-tyyppiset. Itse asiassa oikein ovatkin Lukakset, kun se lukee tuossa. Niin tota, nämä on ihan tämmöiset Lukas-tyyppiset tyyppiset niin kuin satulat, että näissä ei ole semmoista ihmeempää, mitä takapäässä oli. Pyörän mä jonkun näihin on vaihtanut, mutta ei nyt ihan mitään hirveän montaa. Näissä olikaan se joskus sitten, kun näissä on toi vetonivälen mutteri, se on toi sisäänrakennettu niin kuin tohon mutteriin, se on kiinteä toi prikka tonne taakse, niin nää ei ollut semmoisia muttereita, mitä saa välttämättä millään ihan kaikkien paskimmalla pulttipyssyllä auki. Mä muistan, että nää oli välillä jumalattoman piukassa, mutta ei ne nyt mikään niinku samanlainen kuin joku VVn se pulttityyppinen, niin ei nyt lähelläkään niinku sitä olla vielä. vielä että tota. Niin joo, ja täällä olisi tää, että tää APS-anturin johdotuksen niin kuljettaminen tai alatukivartta pitkin tällainen kanssa hyvin ranskalaistyylisesti, niin tämä ei nyt välttämättä ole kansi maailman maailmankaikkeuden parhaita ideoita. Ideoita niin millään, millään, tasolla. Etukoiralu on tommonen lyhkänen nysä tuolla, ja niin kuin varmaan arvasitte, niin se pitää kaikkia hassuja ääniä, kun se on rikki, eikä välttämättä kolise sillä napakasti. Toi takapää oli se napakasti, kyllä se on yleensä semmoinen aika raju ääni, mikä sieltä lähtee. Ää, näissä on idioottiklomppi Vetoakselissa, mutta näissä on sen verran paksumpi vetoakseli ja toi klompin muotoilu on ihan kaikkein kamalinta. Että mä en ole näihin katkeemisen takia vaihtanut koskaan yhtään vetoakseliä. Toisin niin kuin P10 ja P11, mihin niitä sitten vaihdettiin. Sehän oli se alkuperäinen auto, mikä katkoi vetoakseleita ennen kuin Toyota rupesi katkomaan niitä. Eli Nissan ihan teki sitä jo 90-luvulla. Toyota aloitti sitten vasta niin tällä vuosituhannella. Tätä mä joskus katsoin näissä, että. tota Tää etujaaro letku hässäkkää on kyllä myös niin jotain, jotain semmoista, että en, en mä oikein osaa sanoa, että mitä, mitä helvettiä täällä on niin kuin tapahtunut, kun tää on suunniteltu. En voi ymmärtää, minkä takia se näyttää tuolta. En ole koskaan joutunut vaihtamaan tota, mutta voi vaan kuvitella, mitä toi isänen lakuperäisosana on maksanut, jos on myös pienessä tota, talvi, talviojana, jossa jossain mennyt rikki tuo, niin on, on varmaan ollut todella halpa, halpa osa. Kyllähän ton nyt pystyy siis, Tuonne tulee panioliitin tuonne kattoa jonkun, missä on samanlainen panio, niin kyllähän tuonne pystyy niinku rakentelemaankin periaatteessa, mutta ei ole mikään niin kauhean miell miellyttävä kyllä varmaan on millään tasolla. Tasolla, että tota, noin takahelat tukivarassa kestää hyviä muut tukivarrehelat, että se on se nivel, mikä näissä on niinku se heikko, heikko kohta. Ohjausniveliäkään näihin nyt ei ihan valtavasti mennyt, mutta tässäkin autossa on nyt toinen raidetankon pääväliä. Mutta tosin täytyy sanoa, että se on jo kertaalleen vaihdettu, koska siellä on niin huono tarvike, jos on toisella puolella, se on suoja kumminkin on aivan sillä puolella, ole kestänyt pakkasta yhtään. Niin se on luultavasti joku Italian on tuotos, mikä siellä toisella puolella on paikallaan. Niin saa sen takia nyt vaihtaa taas. Taas sen tähän. En ole kyllä itsestä tähän koskaan vaihtanut. En tiedä, kuka on mahtanut joskus laittaa. Mutta tota, semmoista meillä nyt niin tällä kertaa. Ei tässä nyt ihan, on tähän vähän erikoisen näköinen tämä alusta, mutta ei tämä niin sellainen paha oikeastaan lukuottamatta tota taaempaa etutukivarta tuolla, mikä oli näissä vähän semmonen joskus. No voi noin kääntöloikerikki olla joskus tuolla pesässä piukassa, mutta ei sekään nyt mikään niinkun mahdottomimpia hommia sinne on vaihtaa. Aha, kissakin tulee huutamaan, niin eikö se rupee olemaan tässä, kun äänimerkkikin on annettu. Niin, sinä siellä.